Miittipäivä, juhlapäivä. On 10.5. Hyvät kyllä aloitusmiitti tänään. Pyöriä sinne on tulossa totta kai. KTM EXC 125. Yamaha DT 70 cc metrakit. Näin 7 iso kisa derbi. Se pitää vielä rakentaa loppuun tässä. Tässä on vielä pari tuntia alkaa miiti alkoi ja SX ei nyt päässyt miittiin, kun kuljettajalla ei ole vieläkään korttia ja sitten se näyttää vähän tällä. Joo, mutta miitissä tavataan. Seuraava klippi tulee varmaan ajovarmalta tai jossain muualta, en tiedä. Niin. Joo. Sono spiacente. Perdonami. Joo. On se saatana, tullaan Jämsästä asti, kun riennetään mopoja tänne. Onko mietteitä? Nyt ne hieroo silmiin kun meitsi sen teki. Ne kattoo kieroo kun meitsi eteni. Yksityisyys suoraan roskiva meni. Nyt Hotlassa kyyneleet pyyhissä peli. Vuonna on taas yli puukattu. On tehnyt vaan töitä ja tuhlannut. Jos aihe on fyysinen mä puraudun. Siksi uuslaaja pysyy yli puukattu. Mä oon CEO, ite muovaa mun uraa. Siinä on syy miksi Bernie haluu juosta mun mukaan. IGSerin muija
kuolaa mun kuvaa. Mä oon niinku pääsiäinen, anna ruohoa ja munaa. Ennen myin tuotteet, nyt mä oon se tuote. Tavoitteena on tehdä joku 50 gigia vuodessa, tulla multimiljonääriksi. Onko se mahdollista Suomessa? On ainoa mun koulusta, joka on menestynyt nuoren. Laitoin tarjouksen kämppää, jos on oma ranta. Keskeltä skutsi ei löydä ees kartalta. Jos ottaisin diili, niin mua nussittais halval. Teikani maksettu räpillä eikä klarnalla. Loppupeleissä on se kuka teki eniten. Jos sun chaini aito, miksi et posta kuka teki se? Hyvät onni mätky, siitä on tullut mulle perinne. Vitut aina verotavan tilin kohta pelisee. Ne hieroo silmiin kun meitsi sen teki. Ne kattoo kieroo kun meitsi eteni. Yksityisyys suoraan roskiva meni. Nyt hotlassa kyyneleet yhdessä teli. Aina vuonna on taas yli puukattu. On tehnyt vaan töitä ja tuhlannut. Jos aihe on fyysinen mä turhaudun. Siksi uuslaaja pysyy yli puukattu. Paina vitusti hommia, ens vuonna nähdään Auroras. Monet räppärit suli, siksi ne on tauolla. Persaukisuudesta mulla on vieläkin traumoja. Ennen 2 milliä me ei nosteta jalkoja. Ja sit kun mä teen sen, me TikTok live vedä siellä hemo perseet. Niin näytin esimerkki kun ylitettiin esteet. Ja kaikki oli mahdollista vielä paskalla CV. Et pysty hiffaa kun tuolla pelkää köyhyt. Siihen vielä 10 S kun polta möyhyt. Heti lojaliut mut ei sitä meinaa löytyy. Jos onkin pitbulli anna sille nimeks möykky. Mä heitän keikkoja, koitan pysyä juonees mukaan niinku elän tarhas. Ne haluu vuoheest kuvaa. En mä vie sun muijaa, ei tarvi huolestua. Sova Steam Deck, jolle anna huonees lujaa. Ne hieroo silmiin kun meitsi sen teki. Ne kattoo kieroo kun meitsi eteni. Yksityisyys suoraan roskiva meni. Nyt hotlassa kyyneleet yhdessä teli. Aina vuonna on taas yli puukattu. On tehnyt vaan töitä ja tuhlannut. Jos aihe on fyysinen mä turhaudun. Siksi uuslaaja pysyy yli puukattu. PK suoralla ja unohtunut kohdata muuta suorata vähän kuvata. On meillä GoPro-klippiä, mutta ei oikein muuta, niin meillä PK:lla tuli poliisi taas häiritsemään niin kuin yleensä aina tällä suoralla ja nyt kaikkia vituttaa. Joo, palataan asiaan. Tänään meillä on haastattelussa meidän oma poika, Jyväskylän poika, Merkkuri. Wagwan. Joo, ei Anki. Niin justi. Samaa mieltä. No, miten on miihti mennyt tänään? Kyllähän tää ihan hyvältä on vaikuttanut tähän asti, mutta nyt tuli noita pollaisia, niin ne vähän tuossa häiritsee. Kun meillä olisi niinku laillinen toiminta tässä menossa, mutta ajeltiin suoraan eestaan sitä 4-5, mitä mopo saa kulkea. Ja sitten ne tuli sanomaan, että ei saa. Ei tykännyt kyllä yhtään munkaan moposta. Et en tiedä kyllä yhtään miksi, mulla on valot kunnossa ynsiä ne, mutta ei onna aina. Kun niistä riittää aina puhuttavaa, se on hullua ja ei tuu koskaan muuttumaankaan. Usein sitä kuulee siitä puhemista puutena. Tohon ei kai tarvi sanoa edes mitään. Kun liiga on talous ja tytöt tahtoo pitää hauskaa, niin suosittele mut kundei vaan katso sitä kaukaa. Ei, älä me jauhaa, hei, jätä ne rauhaa. Jos mä tunnen tytöt, niin tätä ne laulaa. Tytöt tahtoo pitää hauskaa, ne tulee läheltä ja kaukaa ja no ehkä. Mut se alkoi ala-astel ja mulla on yhä tää fiilis, et tytöt taitaa jostain syystä tykätä chilkis. Ja jos on näin, niin eipä haittaa yhtään. Ehkä just sen takia meidän keikolla onkin aina ryhmää. Liiga! Jengit tietää missä on parhaat kemut ja ne vaihtaa kaupunkia aina kun pakkaa reppu. Se päivä alkaa liiga kaupungista karkaa, heippa vaan ja soitellaan. Tytöt tahtoo pitää hauskaa, silloin liiga on ainoa mistä jauhaa. Tytöt tahtoo pitää hauskaa, ne tulee läheltä ja kaukaa ja sitten laulaa. Tytöt, hei, hei, hei. Tytöt tahtoo pitää hauskaa.
osuiskin. Pojat ei händläistä, että vaikka niihin joutuiskin. King, niin anna biitti, niin mä murhaan sen. Soitamme tytölles ja pling, lisä hurmaat sen. Menneen tulleen, tää tekee vaikutuksen. Liikataan mitä niin, et menee maiskutukseksi. Kiva kun maistuu, mut on pakko vielä maustaa. Et tytöt sanoo liiga, kun ne tahtoo pitää hauskaa. Tytöt tahtoo pitää liigan siinä vierellään. Ne lipoo huulikielellään ja tekee sen vielä mielellään. Avaa pari nappia vielä, no temput kyllä tiedetään. Me tiedetään, et me ollaan just ne miehet täällä. Yes, se on just näin ja näin se tulee olemaan. Ennen se ehdi kysymään, kun tytöt sanoo. Tuskin heitä replikkejä, turhieita selitellä. Peli ohi, homma selvä, tutki meidän merittäjä. Kun se päivä alkaa, liiga kaupungista karkaa. Heippa vaan ja soitellaan. Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Silloin liiga on ainoa mistä jauhaa. Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Ne tulee läheltä ja kaukaa ja sitten laulaa. Tytöt, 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 tytöt. Hei, hei, hei. Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Tytöt, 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 tytöt. Tytöt, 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 tytöt. Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Silloin liiga on ainoa mistä jauhaa. Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Ne tulee läheltä ja kaukaa ja sitten laulaa. Tytöt, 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 tytöt. Ei Suomi huppaa vaan sunnuntaisin kirkossa Memphis. Ei Suomi huppaa vaan sunnuntaisin kirkossa Memphis. Sunnuntaisin kirkossa Memphis. Ei Suomi huppaa vaan sunnuntaisin kirkossa Memphis. Ei Suomi huppaa vaan sunnuntaisin kirkossa Memphis. Ei Suomi huppaa vaan sunnuntaisi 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 kirkossa Memphis. Lamahtaa ku piipus susta korvissa tunnet sen. Indokka rullataan tukeen ja pistetään palanne. Startti kaapelle sähkösaavi nakun naamasta. Naara sydän hakkaa niin et tulee läpi rinnasta. Vaikka missä viina penkku en ole krattu. Yksin kotona 3 metsissä miksi assu. Tyylin tukkane, ulos antikräinen. Aamukahvesta menee valko-venäläinen. Valun sohvan pohjalle on yli chilleis. Verse 2 lisää suihin aamun kajareis. Missä kassi pohjas tuotaan ku paska veska. Ei mua pelota kuolla, mennä vaan liipasi vessa. Jätkä joko sä paistat sussa verenmaun. Vaikana kräki Matti, voi jo maun. Spliffin papereita taskut täynnä. Meillä on indoori tuu klubin talon käymä. En oo SPR, mut kyl mä lainaksi anna kennellistä karanekko. Tosiaan Noadin Peta leikkas. Meni yksi firman pyörä taas, ei saatana. No, näitä käy välillä. Tosiaan. Selvitty takaisin talleen. Miitti loppunut ja... Mietteitä miitistä, niin... Poliisimiitti. Ja oikeastaan... Parilla suoralla kedettiin käydä ennen kuin poliisi tuli sitten eikä lähtenyt ollenkaan enää. Kauemmin klippejä tuossa sen takia kauheasti. Mutta toivotaan, että ensi miitti olisi parempi, eikä olisi poliisimiitti. Mutta joo. Morjes.